minä olen täällä sen takia, että kokoomus on varsin heikko ja huono luonnonsuojelupuolue. Ja olen kärsinyt siitä monta kymmentä vuotta. Ja sitten ilahdun aina siitä, kun meidän joukkoon tulee ihmisiä, jotka ovat luonnonsuojelun ystäviä ja arvostavat niitä asioita. Niitä ei ole yhtään liikaa, voin sanoa. Ja puhun mä luulen, että olen Suomen paras asiantuntija tähän asiaan. Ja sen takia ilahduin siitä, kun Tapio tuli tähän sillä tavalla mukaan ehdokkaaksi, että hänellä on myöskin keskeisiä nämä ympäristö- ja luonnonsuojeluasiat. Ja huomasin, että meitä yhdisti muun muassa tämä meri. Hänhän on paljon puhunut merien puolesta ja nähnyt matkoillaan, miten karmeata ryöstökalastusta ja teurastusta tapahtuu maailman merillä ja saastumista. Tyynellä merellä nämä valtavat muovipyörteet ja muuta. Niin hän tietää, mikä on tämä tilanne, ja minähän en ollenkaan kuulu niihin, jotka ovat optimisteja, en lainkaan. Päinvastoin mä olen aikamoinen pessimisti, mutta tätä työtähän jaksaa tehdä sen takia, että on pakko tehdä. Se on sisäinen pyrkimys ja paine puhua näiden asioiden puolesta. Mä oon tietyllä tavalla vähän ristiriitainen hahmo sen takia, että mulla on kaksi pääasiaa politiikassa. Ulkopolitiikka ja luonnonsuojelu. Mutta nämä voitaisiin kyllä paremmin yhdistää kuin mitä tällä hetkellä. Ja pieni toivon pilke tuli siitä, että vastikään tehtiin semmoinen laaja merioikeudellinen ratkaisu, jossa päätettiin, että 30% maailman meristä niin tullaan suojelemaan kalastukselta ja riistolta. Ja sehän oli erittäin siis iso päätös. Ja sehän on samaa sarjaa kuin se, mitä EU:ssa tällä hetkellä on tehty. Eli EU:ssahan on pyrkimys siihen, että 30% maa- ja vesialueista on myöskin suojeltava. Ja Suomessa luonnonsuojeluväki on tulkinut sen sillä tavalla, että sen pitää olla maakuntakohtainen 30%, koska muuten jos on maakohtainen, niin silloin ajatellaan, että jos koko Lappi suojellaan, niin silloin ei tarvitse täällä Etelä-Suomessa tehdä mitään. Ja sen takia niin sekin on nyt tulossa ratkaistavaksi, sekin kysymys EU:ssa. No, tällaisia tapahtumia on nyt ollut, ja sitten oli tämä tiedätte, nämä ilmastoratkaisut, ilmastokokoukset, Pariisi ja sitten Montreal oli nyt paremminkin tällainen lajien suojelu ja perinteisemmän luonnon suojelukokous. Ja olen kyllä aina ollut pettynyt näihin kansainvälisiin kokouksiin, koska muistamme hyvin, kuinka Nagoyan Japanissa pidetty kokous Nagoyan kokouksen jälkeen sanottiin, että tämähän tulee olemaan valtava positiivinen muutos maailman luonnonsuojeluhistoriassa, ja sehän ei oikeastaan toteutunut miltään osin. Eli näillä on taipumus olla juhlavia tilaisuuksia, jossa pokataan ja puhutaan juhlapuheita, mutta sitten käytännössä ei tapahdu juuri mitään. Eli saa nyt nähdä. Pariisin sopimushan on vielä auki. Yleisesti uskotaan, että sitä ei pystytä toteuttamaan. Että se prosenttimäärä ei tule toteutumaan. Ja Montrealin kokouksesta emme tiedä vielä mitään muuta kuin, että on kauniita sanoja ja julkilausumia. No sitten jos mennään tähän meidän Suomeen, niin mä olen tämän, jos tiedätte semmoisen organisaation kuin WWF, Suomi. Mä olen sen perustaja vuonna 1972. Mä olin tullut kansanedustajaksi vuonna 1970. Mutta 1971 minun otti yhteyttä Yhdysvaltain Oslon suurlähettiläs,
joka kysyi, että kun hän on nyt perustanut tänne, hän kuuluu tähän WWF:n kansainväliseen hallintoneuvostoon, niin hän on perustanut tänne Osloon tämän WWF Norjen, ja että olisinko minä kiinnostunut perustamaan Suomen, WWF Suomen. Mä vastasin, että kyllä, ja kutsuin hänet välittömästi Suomeen. Hän tuli tänne Suomeen. Ja me sovimme järjestelyistä, ei mene tähän pitempään, sovimme järjestelyistä siitä, että 72 sitten perustettiin Suomeen WWF Suomi. Täytimme juuri viime syksynä 50 vuotta. Meillä oli hienot juhlat olimme onnellisia siitä, mitä olemme saavuttaneet ja saaneet aikaan. Ja voi sanoa, että me olemme tällä hetkellä arvostettu organisaatio. Niin maailmanlaajuisesti kuin myöskin. Suomen tilannehan ei ole hyvä. Siis meillähän on tällä hetkellä noin 1000 lajia on kuolemassa Suomessa sukupuuttoon. Eräs tämmöinen leimallinen laji, joka on suuressa vaarassa, joka on hyvin pieni laji, mutta on otettu tämmöiseksi, mitenkä sanoisi, merkkilajiksi kertomaan siitä, että mihin ollaan menossa, jonka kanta on romahtanut, on hömötiainen. Ja se johtuu siitä, että hömötiainen vaatii eläkseen vanhoja naavaisia puita ja vanhoja metsiä. Ja nehän hakataan nykyisin armotta niin, että jopa Metsähallituksen vanhoja metsiä on viime aikoina hakattu. Ja nythän on päivän selvää, että Suomessa täytyy tehdä jotain dramaattista nyt metsien suojelemiseksi. Ja tässä on semmoinen hirveän suuri väärinkäsitys. Tässä viime kuussa minulle soitti eräs rouva, joka sanoi, että kuulkaa nyt salolainen. Minä ajoin juuri Kuopiosta Helsinkiin ja molemmilla puolilla tietä oli erittäin kaunista metsää. Minä sanoin tälle rouvalle, että kuulkaa, suurin osa, 90% siitä, mitä te olette nähneet, on puupeltoa. Eli siis avohakattua alun perin, sitten istutettua ja tasakasvuista yksilajista puupeltoa, joka noin luonnon kannalta on erittäin köyhää ja heikkoa puupeltoa, siis ei metsää. Metsä on ihan toista, tämä on puupeltoa. Ja ihan verrattavissa näihin, joita näin Uruguayssa, näitä eukalyptus puupeltoja, ei siinä ole mitään eroa. Hakataan maan tasalle, sitten istutetaan ja sitten annetaan kasvaa. Ja te tunnistatte kaikki nämä metsät siitä, että on täysin tasalatvuisia, koska ne on samalla kertaa istutettuja alueita. Ja ne näyttää hyvin kauniilta etäisyydestä, että on hyvin kaunista vihreätä metsää, mutta se on puupeltoa. Ja haluan vain sanoa sen, että se on niin kuin luonnon kannalta, se on erittäin köyhää. Ja eikä pysty ylläpitämään monia lajeja. No sitten on kysymys siitä, että metsäteollisuus on Suomelle äärettömän tärkeä teollisuuden ala. Äärettömän tärkeä ala. Ja kukaan ei halua tuhota Suomen metsäteollisuutta. Mutta on monia keinoja, joilla voidaan toteuttaa tätä metsäteollisuuden ja luonnon etujen yhteensovittamista. Yksi on se, että ei mennä avohakkuisiin, joka tällä hetkellä on kaikkien näiden metsänhoitoyhdistyksen ensimmäinen suositus, jos sinä menet metsänomistajan sanomaan, että mitä mun pitäisi tehdä, mulla on metsää ja mä haluaisin nyt saada siitä rahaa, niin ne sanoo, että avohakataan ja istutetaan ja asia on sillä selvä. Ja tämä ei ole ainoa ratkaisu, vaan toinen ratkaisu, jota pidetään yhtä hyvänä myöskin metsäteollisuuden kannalta, on jatkuva kasvatus. Eli sitä niin kuin tavallaan harvennetaan ja on koko ajan tulossa isompaa ja pienempää puuta ja myöskin monipuolista puustoa, eri lajeja ja puuta, joita tarvitaan. Tarvitaan lehtipuita ja havupuita sekaisin ja sillä tavalla pystytään ylläpitämään paremmin luonnon monimuotoisuutta. No, tähän on sitten muitakin ratkaisuja. Se on se, että meille perustetaan lisää luonnonsuojelualueita ja suojelualueita ylipäätään. Ja nyt olen keskustellut tästä kovasti Petteri Orpon kanssa. Hän
suostui tässä pari viikkoa siihen, että kun hän osallistui tuolla Sanoma Oy:n puheenjohtaja tenttiin luontoteemasta, niin hän sanoi siellä toivomukseni mukaan, että valtion vanhat metsät on suojeltava. Se tarkoittaa sitä, että tämmöiset puustot, jotka ovat esimerkiksi sanokaamme 130-40 vuotta vanhoja, naavaisia, vanhoja, monipuolisia puustoja, ja niitä on Metsähallituksella paljon, niin ne pitäisi suojella. Ja nyt näyttää siltä, että aika moni muukin puoluejohtaja on sanonut suurin piirtein samat asiat. No vihreät on sanonut että aikoja sitten, mutta mä puhun nyt muistakin. Tämä on valtavan iso asia, jos tämä toteutuu seuraavalla vaalikaudella. No sitten meidän on tehtävä myöskin radikaaleja ratkaisuja muita. Meillä hakataan nyt jo niin paljon, että hiilitase on kääntynyt kielteiseksi, miinusmerkkiseksi. Hiilitase on kielteinen. Vaatimuksena on se, että hakkuuta ei enää nykytasosta lisätä. Paremminkin voidaan vähentää jonkun verran. Ja lisää sellukattiloita ja jättisahoja ei enää rakenneta. Nämä on aivan yksinkertaisia asioita. Ne eivät tuhoa suinkaan Suomen metsäteollisuutta, mutta ne kuitenkin saisivat jotain tolkkua tähän menoon, joka nyt tällä hetkellä on menossa. No sitten on monta muuta kysymystä, menee kaikkia keskustella näistä sitten, mutta esimerkiksi tämä turpeen poltto on ollut täysin mieletöntä touhua. Siis turvehan on energiayksikköä kohti erittäin paljon saastuttavampaa kuin kivihiili. Tässä on haluttu mustamaalata kivihiili, niin minäkin haluan, mutta jos mä vertailen turvetta ja kivihiiltä ja meidän luontoa, niin siinä on valtava ero, koska tämmöinen turvesuon ojittaminen ja sen turpeen otto sieltä, niin sehän merkitsee myöskin alapuolisten vesistöjen tuhoutumista. Eli nämä partikkelit, humuspartikkelit valuvat sinne alapuolisiin vesistöihin ja tulva-alttius lisääntyy, koska suot ovat tavallaan niin kuin vedenpidätyskennoja. Ja sillä tavalla niin ne ovat estäneet jättiläistulvia. Mutta kun nämä ojitetaan, ja kaikki nämä valumavedet, sulamisvedet, kaikki muut menevät sinne alapuolisiin vesistöihin, paitsi että se lisää tulva-alttiutta, niin se saastuttaa niitä tällä humuksella ja muilla jäteaineilla. Lopulta päätyy myöskin Itämereen. Eli siis on paljon asioita, joita voidaan parantaa. Yksi on Kemijoen palauttaminen lohijoeksi. Sehän aikanaan tuhottiin, Euroopan hienoin lohijoki, Kemijoki, tuhottiin rakentamalla nämä kaikki voimalaitokset sinne. Totta kai voi sanoa, että varsinkin sodan jälkeen me tarvitsimme sähköä teollisuuden rakentamiseksi ja sillä löytyi jonkunlainen logistiikka silloin. Mutta tänä päivänä pitää palauttaa sinne lohen vaellusväylät. Ja se on täysin mahdollista. Se maksaa jonkun verran, mutta kun näkee, että minkälaisia voittoja tällä hetkellä nämä voimalaitokset, sähkövoimalaitokset saavat, niin se on pikkuinen murunen ainoastaan heidän taseissaan tämä Kemijoen palauttaminen lohijoeksi. Se on valtava turistiattraktio, se on valtava elinkeino kaikin tavoin. Tämä aikanaan Urho Kekkosen suosiolla toteutettu operaatio, niin se pitää nyt korjata. Eli tässä on aivan valtavasti asioita, joita voidaan parantaa ja korjata. Ja sen takia mä sanoisin, että on erittäin hienoa, että Tapio on tässä nyt meidän joukossa.
Ja me tarvitsemme tällaisia ihmisiä, koska 80% suomalaisista haluaa lisää luonnonsuojelua. 80% haluaa lisää luonnonsuojelua. Ja tässä on ollut, mä nyt käytän ikävää sanaa, mutta tässä on ollut tietynlainen teollisuuden ja MTK:n ja Kepun mafia, joka on ylläpitänyt tätä Suomen luonnon tuhoamista. Se on pahasti sanottu, mutta se on tosi. Kiitoksia. Kiitos, Pekka.